Mun nimi on Meri-Tuule Lindström, mä oon 22-vuotias ja asun Helsingissä. My name is Meri-Tuule Lindström. I'm 22 years old and I live in Helsinki. I have... Mikä on kokemus? Experience. Yeah, I have experience in conducting interviews with different DJs, bands, and I've also done a few music festivals. Moikka moi! Howdy do! I love you! Top 40 pääasiassa. Elikkä... Niin, no pääasiassa me keskitytään. Eikö tää pitäisi olla niinku perfetto? Tää on tässä. Tää on tosi vakavaa toimintaa. No niin, ja lähtee. Tänä iltana Top 41 kello 18.36. Wow. Joku täällä vielä kyllä vähän mättää. Täällä on ehkä ihan aavistuksen verran liian valosaa. Hopla! Representing the 69 Eyes, Jyrki! Paljonko on 6 jaettuna 9? Seuraava. Kehen valtiomiehen sinua on verrattu Rock-ehdessä? Meillä on Mauri Kunnas. Tänä iltana. Top 40. Ei kun sen Top 40. Ehkä me ollaan Latsarella. Laula. Joo. Ja sitten heitä miellyttää, he kyllä ottamaan. Oho, täällähän on oikein juhlat tiedossa. Avappas Lauri toi. Just avasin. No, mitäs on mennyt Saksassa? Mitä te olette puuhannut? Teillä on ollut varmaan aika mieletön viikko. Kiire. Top 40 täyttää tänään tasan vuoden ja mä haluaisin nyt esitellä teille meidän uuden juontajan. Hola! Hola! Onneksi olkoon 69 Eyes pojat. Te ootte ykkösinä tällä viikolla. Joo, kiitos. Onneksi olkoon. Oliks odotettu? Tässä tulee Smurfien oma versio kesän hittirenkutuksesta. Smurfi hi, Smurfi hu, Smurfi ha, Smurfi hi hi. Hit it, boy! Minä on sinun turbo rakastaja. Hivesin uudelta musavideolta Walk Idiot Walk. Tyhmää! If you have enough vodka, all the women become pretty. Not as pretty as you though. Ja nyt hyvät naiset ja herrat, kiinnittäkäämme katseemme lavalle, sillä nyt nousee sille keisarikuntaorkesteri solistinaan nuorten naisten ihannemies, laulaja Samuli Putro. He esittävät meille toivekappaleen Tahdon halvan naisen, jonka Samuli Putro on äskettäin tallentanut äänilevylle yhtyeensä Teen Cafeen kanssa. Kaikki, jotka on kiinnostunut elektronisesta musiikista, suuntaa Helsinkiin koneistofestivaaleille ja Top 40 on jakaa 20 viikonloppupassia koneistofestivaaleille. Two guitars are gently playing. Thank you very much, Helmut. It was a pleasure to have you, and will you come again? When you ask me, yes. Katso sitä sun Tina-kirjaa. Mitä näyttää? Tuleva tuo mukanaan kakkosvaihteen. Top 40 pannaan kakkoseen ensi vuoden alusta siis. Onneksi olkoon Pikku G. Sun suora lähetysalbumi on albumilistan ykkösenä tällä viikolla. Kiitoksia. Miltä tuntuu? No siis sanon kuvaamaton fiilis totta kai. Kato, tärkeintä on sisältö. Sisältö eivät on tärkeää. luvut. Heikki, tää oli sun viimeinen työpäivä Top 40 TV-ohjelmassa. Huomenna voi vielä radiossa kuunnella. Huomenna mä teen yksin radion, koska Merkkari lähtee sekoilemaan Roskildeen ja toivottavasti tuut Haastisten kanssa siellä. Mutta ei muuta kuin mun puolesta hyvää kesää. Mä lähden lomille ja syksyllä nähdään muissa merkeissä. Hei! Viime lauantaina samanaikaisesti ympäri maailmaa järjestetty Live Aid-konsertti paitsi lisäsi tietoisuutta Afrikan köyhyydestä, myös lisäsi artistien levymyyntiä. And then I forgot what to say. Viime lauantaina samanaikaisesti ympäri maailmaa järjestetty Live Aid-konsertti paitsi lisäsi
Miksi Heikki voi olla täällä tekemässä tätä? Paitsi tietoisuutta Afrikan köyhyydestä, myös siellä esiintyneiden Afrikan köyhyydestä. Mä unohtelen sanoja välistä. Paitsi lisäsi tietoisuutta. Give it to me, baby. Give it to me, baby. Tämän viikon lista ykkönen ei ole Insane Bear, eikä se ole Mad Dog. Se on Crazy Frog. Oho. Inku hyppää. I'm an amino! Ding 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 ding. Huomenna Top 40 tulee radiosta kello 12. Siellä tsekataan viikon myydyimmät albumit ja sinkut, mutta telkkarin puolelta tämä oli vikan kerran tässä. Kiitos näistä vuosista kaikille katsojille ja etenkin mun kaikille työkavereille Top 40. Hyvää uutta vuotta. Minä poistun nyt tuntemattomaan sinne salaiseen paikkaan, mihin kaikki entiset juontajat joutuvat. Ja luultavasti te kuulette minusta sitten, kun mä rupean laulamaan ja mä julkaisen mun ensimmäisen sinkun. Hei hei!